oikeesti kaikki ne on. Veksa! Ui, ui, ui! Hyvä, Olli, alaspäin! Vastaan ja puhutaan! Kauha, kevaa! Vielä varo! Retsi, tarkka, rauha, rauha. Hyvä Jussi, loppu asti, terävää, terävää. Vielä autojärjen lähemmäs, auto lähemmäs. Hyvä, just näin, hyvä Retsi. Pallollisen paineen. Paine. Elämme liikaa, elämme matkoi. Nyt on paha. Vielä laita, kulma. Peli jatkuu, seuraava tilanne. Kiski vaan, kova! Joni, vaikka rikkeesi. Just näin. Käänny. Vilmaa mennään, rauhat. Palo alevaa. Seuraava tilanne. Nyt punainen tarkkaa, merkataa.
Peitä vaan! Varo! Loppuasti punainen koko ajan. Joo, jätkät, hei, lopetetaan pillin jälkeen. Tekijä! Pistä vaan! Loppuasti! Valtteri, loppuasti! Just. Hyvä! Tuomari, vaihdetaan! Tuomari! Vaihdetaan! Vilho! Joo, ei vaikka laita ihan poppaa. Ei voi sanoa mulle. Joo. Vaihdetaan! Hyvä Timo! Elias! Loppuasti! Retsi, vaihdetaan! Jussi! Vaihdetaan, Elias! Jussi! Kolme alakertaa. Ilme keskelle, Seni tulee tähän ja Valtteri oikein. Tuniva. Laita saa jäädä, kaventakaa keskusta tukkoon vaan. Paha on. Seni pian selkeä vasen, Seni vasen! Vielä loppuasti! Hyvä, just näin. Nyt retsi, kaasua vaan, nyt mennään hei! Käyvä tekee! Ahti tsekkaa selkä vähän! No niin, vajakkaan! Jussi, vaihda takaisin. Seni, tuu takaisin. Joel, tuva. Olette nyt vähän liikaa limiä Arturin kanssa. Vähän liikaa limiä. Oota vaan, tuomari. Hyvä, Elias. Vielä vaan jaksaa mennä. Peitä vaan. Peitto riittää. Hyvä. Lähempänä. Thank you.
Pallo keskelle, nopee! Pallo keskelle! Peli jatkuu! Jussi! Tuli vaan. Peli jatkuu, aikaa vaikka kuinka! Peli jatkuu! Ajatus seuraavaan tilanteeseen vaan! Tuli vaan jätkät, aikaa on vielä paljon. Tuure reagoi se. Vielä mennään, nopeasti pallo kulmalle. Mennään, mennään. Tässä on vielä aikaa paljon. Meillä teillä! Loppuun asti, pomppii, pomppii. No, pela. Rauha. Vielä vaan. Hei. Pallo keskelle, nopee. Pallo keskelle vaan, peliaika on. Hei. Nopee. Peli jatkuu vaan. Seuraava tilanne. Vaihdetaan pojat. Nopee, pallo keskelle vaan! Loistavaa Tuule, hyvä Aleksa! Aikaa on vielä, tai jaksetaan mennä! Ollaan tultu ennenkin! Hei, pitää pyytää selkeä vaihto, jos on... Ei ole kuin pari minuuttia peli. Mä en sitä pyytänyt vaan. No ei todellakaan huutanut, kun se pallo keskellä. Elias, mene tuonne pakiksi, oikee pakki. Missä meillä yksi pakki? No joo, en minä tiedä. Elias, oikee pakki. Joni, tuu tähän vasemmalle. Valtteri! Keittääkö kattila? Ei mitään tuu, hyvä tehdään, tekijätä vaan. Tehdään maali. Mennään tekemään vaan se äijä. Mitä rajoittaa tänne hirveästi äijää makaamaan? Sinne maalille vaan seuraatte. Tarkkaan, keskulta kiinni. Ei tule. Tuva, esi. Suojaa, varo selkä. Ase! Teillä vaan, ylös. Nopee. Tänne näin punainen! Ja ulos saman tien, kiitos. Ei mitään hölmöilyjä. Oli aikakin. Mitä noi tekee? Noniin. Pistä! Kamera kuvaa joo. Toi nyt oli ihan naurettavaa. Lähdin viitti oikein. Jätetään tähän, pistetään palautetaan. No niin, peli jatkuu. Mitä noille tuli? Mitä se teki? Loppuasti punainen, vielä mennään, tulee vielä. Vielä vaan!